Morjesta! Nyt olisi luvassa viimeinen äänenpainetesti tällä mun Infinite Baffle setupilla. Tai siis näillä näkymin. Joo, eli mä hommasin vähintäänkin riittävän järeen vahvistimen. Eli tänne tuli tämmönen Sound Digitali 5-tonninen Evo 5 2 ohmin malli, koska täällä on niin kova se imppikerroin. Ja tämähän siis on 1 ohmin kytkystuva nyt, mutta silti on 2 ohmin vahvistin, niin se vähän korjaa sitä impedanssikerrointa, mikä tuolla on, että saadaan vähän edes tehoa tuonne perille. Elikkä me täältä saatiin pihalle se melkein 150 desibeliä viime mittauksessa. Ja mähän ton vahvistimen tänne kerkesin asentaa tietty jo hätäinen kun on, niin se on nyt täällä näin paikallaan. Aika hyvin sain nuo johdotuksetkin tonne nyt piiloon, kun ne oli ennen tossa miten sattuu ja täältä kattoo, niin ei näytä kovin pahalta. Ihme ja kumma. Joo, mutta lähdetään tästä vaan mittailemaan ja heitän eka se piikkitaajuus ja sitten aletaan ottaa lukua pihalle. Ja tää passohan tosiaan on itse kasattu, eli tämmöstä ei saa mistään samanlaista. Ja tosiaan tehty ihan tätä käyttöä varten, eli tää on maisemaherkkä ja matala FS ja sun muuta. Mut joo, soitaan alkuun tästä vähän jotain. Vahvistimen valinnasta vielä sen verran, että normaalisti me halutaan noin kaksinkertainen teho supparin RMS-tehon kestoon nähden. Eli jos meillä on 1000 wattin suppari RMS-teho siis, niin me halutaan 2000 wattin RMS-vahvistin. Mutta tässä tapauksessa, kun meillä on tämä vähän erikoisempi asennus täällä, tämä IP, Infinite Baffle, niin me halutaan se ihan mikä lukeekin vaan passossa. Tässä lukee, että tämä olisi 10 000 wattia RMS, mutta sehän oikeasti on 10 000 wattia piikki. Ja jotain 5000 wattia RMS voisi olla, mutta sekin on ihan ylimitoitettu jo. Eli sen takia tänne tuli tämä 5000 wattin vahvistin, ja tämäkin on liian järeä tähän käyttöön kyllä varmastikin, koska tämä on se 2 ohmin malli eikä 1 ohmin malli. Katsotaan nyt äkkiä se meidän taajuus vielä. Laitetaan tää tästä soimaan ja katsotaan mitä tää näyttää. Eli se on varmaan tuo 19. Niin ja täällä on taas tää ikkuna auki, niin kuin on ollut aikaisemminkin näissä testeissä näin, se on ollut paras. Ja mullahan tuolla oli 50 Hz LPF, eli ihan sen takia, että ei tuo passolla Norin musiikilla haisee niin herkästi. Kun tonne menee kumminkin tehoa varmasti tällä 5000 wattisella aika hyvinkin. Ja korkeataajuuksilla. Mutta joo, lähdetään testaamaan tätä
19 nyt tästä. Se näytti olevan se paras. Sieltä varmaan meni sulake. Taas kerran. No niin, nyt olisi tuo sulake vaihettu. Nyt sillä on 2 tuommoista 150 eli 300 ampeeria noin suurin piirtein yhteensä. Tuossa näkyy tuo vanha. Joo. Niin lähdetään nyt taas uudestaan testaamaan. No pikkasen tää penkkiä taaemmas, en mä tiedä auttaako se mitään, mutta katsotaan. Ja tuonne putosi joku muovi näköjään tänne alas. No ei se haittaa. No niin, ja nyt taas sitten 1 naksu enemmän. Meneekö 150 rikki? Toivottavasti. Eikö mene 150 rikki? Mitä ihmettä? Ja tänne sitten näköjään airbagin valokin. Yes. Joo. Viimeinen testi. Ja mitäs täällä kävi? Joo. Elikkä siellä tuli nyt jännitestä vastaan näköjään jo. Elikkä meillä jännite kyykkäännyt liikaa. Nämä on kyllä aika pienet nämä kaapelit tässä, elikkä nämä on 254 vaan. Pitäis olla 50. Joutuukohan ne vaihtaa sitten seuraavaksi? No kokeillaan nyt vielä kerran kumminkin. Otin naksun nyt pois. Nyt tuli näin lujaa jo. Vaikka oli naksukin pois. Mutta taas tuli tuo jännite ongelma. Joo. Nyt on 24 volume. Vielä pienempi. No niin, sitten kuullaan seuraavaa. 25. Joo, ei. Siellä on nyt se ongelma vaan, että mä tuo jännite vaan niin siellä nyt kyykkää. Joo. No katsotaan nyt vielä vähän tää meidän soittokaistaa nyt loppuun. Siellä on suodot nyt auki, niin katsotaan miltä näyttää.
Mitä Katti? Voi, tuliko tänne? Tuliko tänne? Joo. Joo. Mitä olet tekemässä? Hyvä. Noin. Joo, elikkä seuraavaksi siis laitetaan tänne vähän järeempää kaapelia. Elikkä täällä on nyt tätä 254 millistä OFC-kaapelia. Ja tuon siis pitää päivittää seuraavaksi, sillä me saadaan varmasti se 0,0 jotain desibeliä, kun me laitetaan vähän järeempi kaapeli tonne. Ja vaihdetaan tämmönen kunnon sulakepesäkin sinne sen mini-Anlin tilalle. Tuossa on tuo 300, niin ei ole mitään ongelmaa sen kanssa. Ja nythän täälläkin on se 300. Ja tässä olisi siis se mun konsti, millä mä oon saanut sen vähän lisää sitä lukua. Elikkä nää on noin 40 litraa kanistereita. Tai nää siis syrjäyttää sen 40 litraa, noin suurin piirtein kappale. Elikkä nää olisi vaikuttanut suurin piirtein sen verran, että joku olisi niinku istunut tässä auton kyyvissä. Niin ja mähän voisin tehdä videonkin periaatteessa, että minkä verran tilavuuden syrjäyttäminen auton niinku sisätilavuudesta tuo lisää lukua. Olisiko semmoista kiinnostusta nähdä? Mä voisin semmoisen kyllä tehdä. Joo. Mä olisin tosiaan laittanut tähän apukuskin paikalle ne vaan. Ja mullahan ne toskin oli, mutta ei tosiaan tuo vahvistin tykännyt siitä. Pitää tosiaan nää tänne päivittää ja vaihtaa tuo sulakeboksi siihen normi-Anliin. Jos ei soi, niin kuvaa flexivideoa. Miten se nyt menikään? Joo, tämmöistä sitä tuli. Apukuski airbag. Joku, se on kuin valo. En tiedä. Mitä se sitten tarkoittaakaan. No, mut kumminkin tämmönen sinne ilmestyi. Ei tykännyt vissiin tärinästä.
Joo. Toivottavasti se nyt lähtee siitä sitten. Jees, kyllähän se lähti. Joo, eli hiuksen hienosti jäi alle 150 desibeliä meidän äänenpaine lukema. Piikkiäänenpaine. Oli kyllä tosi lähellä, että olisi varmaan ehkä mennyt rikki, kun mä olisin jaksanut odottaa hetkeä ja testannut uudestaan vaan, mutta no, mitä nyt pienestä. Ja tosiaan tänne olisi joku tullut kyyttiinkin, niin olisi varmasti mennyt se rikki 150 joo. Mutta pitää nyt tuo virtapuoli parantaa ennen seuraavaa videota, eli tämä nyt ei sitten ollutkaan viimeinen video tästä aiheesta, eli tulee vielä lisää videota tästä näin. Eli mä laitan tonne ne 50 kaapelit ja sitten semmonen normi anl sulakerasia, niin ehkä me saadaan sillä jo 150 rikki. Mä luulen kyllä, koska tuo vahvasti meni siihen alivirtatilaan tai siihen, että tai ainakin se välkytti sitä keltaista valoa, että virtapuoli ei vaan riittänyt ja sen mä kyllä uskonkin, että mä en tosiaankaan ole isolle vahvistimelle virtapuolta ylipäätään ikinä suunnitellut. Joo, eli jatketaan sitten seuraavan videon parissa joskus kuukauden sisään mä veikkaan, että eihin tuon virtapuoleen tuonne päivittämään. Mut joo, jatketaan sitten. Morjens!